Jyri Hietaharju, oma SP-stadionilla, ihan hyvät istumapaikat täällä coachellekin. No kyllä, täällä kelpaa. Ei tällaisissa olosuhteissa ole ikinä kyllä itse päässyt reenaamaan. Että onhan tämä mahtava. Tuossa ennen kuin aloitettiin reenin, sanoi jätkille, että olisi ollut hienoa joskus itsekin, että nauttikaa nyt tota, näin mahtavat olosuhteet täällä on. Niin, ja sun entisessä seurassa PPSS Vaasaskin on uusi stadioni, joo, että näitä tulee kuin sieniä sateella. No niin, näyttää tulevaa. Että on hienoa, ihan hienoa kyllä. En ole itse vielä ehtinyt Vaasaan käymään, mutta ISTVltä katoin peliä ja kyllä se näytti hienolta. Tunnelmaa tuntui riittää. Meijunny SM-sarja on taas lähtenyt syyskierros käyntiin. Yksi peli on teidän osalta pelattu voitollisesti Vaasassa. Nyt tulee Ilveskylään sitten. Hävisitte siellä kevätkierroksen ottelu. Mitä siitä jäi päällimmäisenä mieleen? No tietysti se tappio jäi ketuttamaan. Pelattiin heikko peli siellä. Että jotenkin meillä oli todella vaikea peli. Että se jäi niin kuin vahvasti hampaankoloon. Toivotaan, että täällä saadaan nyt oma peli siihen kuosiin, mihin me parhaimmillaan pystytään. Että sitä lähdetään hakemaan sitten tietysti sen kautta niin kuin hyvää tulosta, että saataisiin se oma pallo rullaa. Että ei se Vaasassakaan mieltä mikään niin kuin hyvä peli ollut, mutta tietysti on se hieno vähän heikommallakin esityksellä voittaa. Onko olemassa sitä vaaraa ollenkaan, että kun pääsee pelaamaan tänne lauantaina, niin siinä menee niin kuin puolet ekasta puolesta, kun patsastellaan ja katsellaan maisemia ja hienoja olosuhteita ja ihmetellään, että miten tässä näin pääsi käymään? No en mä usko, että pojat on täällä kuitenkin ollut sitten avustamassa edustusjoukkojen peleissä, kun stadionilla pelattiin ensimmäisiä otteluita, niin ohjaamassa ja paikat on sillä lailla tuttu ja nyt päästiin täällä treenaamaan ja en mä usko. Ehkä päinvastoin, että koitetaan siitä saada, niin kun, että päästään tällaiseen paikkaan pelaamaan, niin koitetaan saada siitä niin ekstra lautausta. Niin onhan tämä aika hieno juttu B-junnuille. On kyllä. Uskon, että pojat kyllä muistaa tänne. Vähän tulee itselle mieleen, silloin kun sä olit Hollannissa junnuna, niin pääsit pelaamaan siellä Emmenin stadionilla, niin kieltämättä pikkusen tulee samanlainen. No joo, varmaan samankokoinen suunnilleen, mitä se oli. Että, joo, kyllä. Minkälaisia tavoitteet joukkue nyt sitten lähtee tähän loppurypistykseen? No kyllä me ollaan jätkien kanssa juteltu, että jokaista peliä lähdetään voittaa ja tietysti pojat on osoittanut, että ne kyllä pystyy niin tässä edes pärjäämään. Oli vastassa sitten kuka tahansa. Että, ja tietysti sitä omaa peliä kehittämällä ja ehkä sitä kautta sitten sitä tulosta. Ei niinkään ajatella sitä niin kuin, että meidän täytyy... Niin, että tämä on vain tulosurheilua ja painan 11 niin. Alas ja toivotaan jotain. Ei, että pelataan hyvin ja sitten katsotaan tällä niin. tylsä vastaus. Sä oot harjoitellut ihan ilmiselvästi näitä, että tulevia haasteita varten niin, sitten. Sä saat jo liigavalmentajan kommentit jakaa. Kerro vähän Ilveksestä vielä joukkueen. No Ilves on tosi kurinalainen ja pyrkii prässäämään ja puolustamaan eteenpäin. Et kun me pelataan palloa keskikentälle, niin siinä tulee kiire ja pitää olla siihen valmis ja liikuttaa sitä palloa nopeasti ja sillä lailla kurinalaisesti tippuvat alas, että jos me päästään heidän linjoista ohi, niin tosi nopeasti tulee ja nöyrästi alas joukkue. Että tekee niin kuin tosi hyvin joukkueena töitä. Lisäksi pyrkii hyökkäämään monipuolisesti sekä laidoilta että keskeltä ja hyviä pelaajia paljon. Että kova joukkue. Tuo maalinteko oli vähän kevätkierroksella semmoinen pikku peikko. Kyllä. No nyt tuli 3 maalia heti syyskierroksen ekassa pelissä, mutta onko se nyt vetänyt jotain jäniksiä hatussa tässä tauon aikana? No ei, kyllä me ollaan aika lailla samaa sapluunaa. Totta kai siitä on vähän puhuttu poikien kanssa, että sellaista kliinisyyttä tarvittaisiin niissä maalipaikoissa ja pitäisi niinku treeneissä tehdä pelinomaisesti, että jos sä treeneissä vähän löysäilet, niin ei se sitten mene pelissäkään. Äsken kun katsottiin tuossa treenejä, niin siinä kyllä muutama paikka, että olisi voinut ehkä kenties jo laukoa. Onko se ollut sitä, että haetaan vielä sitä parempaa paikkaa, tai kaveri on paremmassa asemassa, tai pitäisikö laukoa enemmän? No, totta kai aina voisi laukoa enemmän, mutta toisaalta sitten taas onhan se hyvä syöttääkin, jos kaveri on paremmassa paikassa. Sanoi Hyllykallion Beckham, joka itse säästeli tunnetusti näitä laukauksia. Joo, mutta en mä tiedä. Ei se ehkä siitä ole kiinni. Kyllä me ollaan paikkoja luotu, mutta ehkä se sellainen niin kuin viimeistelyprosentti vaan pitää saada paremmaksi niistä selkeistä paikoista. No toivotaan, että se lauantaina toimii. No toivotaan. Hyvä, kiitoksia.